Makkarateltassa on edelleenkin varmastikin makkaroita jäljellä. Arvoisa yleisö, syökää makkarat pois. Come on!
Ottelun kaksi viimeistä minuuttia alkoi juuri.
Takaa tulee, Nuho! Turnaus E-junioriottelu päättyy Vaasan kortin voittoon 8-4. Tietovarmoja joukko on nyt voittajajoukkuetta. Ja toiseksi tullut kiekkokarhujen joukkue. Joukkueen kapteeni, olkaa hyvä. Jonka jälkeen voittajajoukkueen kapteeni Vaasan Sportista pyydetään tänne vastaanottamaan pokaali ja kiertopalkinto, joka on kiertävä palkinto, joka jää tänne sitten, mutta muista sitten jää toinen pytty. Ja sitten jaetaan vielä kemppipalkinnot Vaasan Sportista. Kemppipalkinnon saa numero 17, Oskar Kuhn. Ja kiekkokarhujen tsemppipalkinnon saa tällä kertaa numero 7, Arhi Nikkanen. Oskar, pieni haastattelu. Miltä sinusta tuntui pelata luonnonjäällä? Ihan hyvältä. Oliko kiekkokarhut hyvä vastaus? Oli. Minkälaisia terveisiä sinä haluaisit lähettää tällä kertaa kiekkokarhujen pelaajille? Hyvä peli. Kiitoksia. Ja sitten Arhi Nikkanen. Oliko tällä kertaa Vaasa Sport kovempi kuin tässä taannoin Vaasassa teidän ollessa?